Arvoisa juhlayleisö, saanen toivottaa teille tervetulleeksi tähän hienoon tapahtumaan, missä suurta mestaria muistetaan muistolaatalla. 20 vuotta sitten Pispalan Sälli suunnitteli laattaa, ja kuinka ollakaan, kun tämä vuosi oli juhlavuosi, 100 vuotta. Pispalan Moreeni ja Pispalan Sälli yhdistivät voimat, ja tässä on lopputulos. Todella hienoa, että näin paljon ihmisiä on tässä paikalla. Ja suurta mestaria pitää aina muistaa, ja se on hienoa, että täällä Tampereella on aina semmoinen homma, että kollegaa muistetaan. Että annetaan järjestäjille kaikille kunnon aplodit tästä hommasta. Kiitos. Haluan kertoa tässä pienen tarinan. Yksi meidän kortein kaveri kertoi tässä semmoisen jutun, että aikanaan 45 vuotta sitten oli tuolla Työväen teatterin vessassa 5 kaveria pitkällä rännillä siinä, ja yksi kaveri rupesi laulamaan, että on köyhä laulaja vain ja aivan koditon. Yhtäkkiä Olavi Virta oli siinä vieressä ja sanoi, että köyhä voit olla, mutta laulaja et koskaan. No me lähdetään tästä liikkeelle, ja koska me ollaan saatu tänne kivaa porukkaa laulamaan, niin mehän lähdetään näin liikkeelle. Eli Pispalan Sälli, saanko pyytää, Tähti ja Meripoika ja Kun ilta ehtii. Ole hyvä. Kiitoksia. Tervetuloa tähän tilaisuuteen minunkin puolestani, ja arvoisa yleisö, tällaista tilaisuutta ei ole koskaan tässä ollut, eikä tämmöistä tilaisuutta tule tähän enää koskaan. Nautitaan tästä. Sille laulan taivahalla, kun se kimmeltää. Otokseen mun rientää kotimaahan, kyynel poskelle mun vierähtää. Väsyneenä kun taas päivän töistä hetkekseen sattan mä hangelle. Katson taivaalle sen tähtiköistä, etsin hoitusta sielulleen. Kotirannat rakkaat on siellä, mistä suunnan otin länteen. Vaarat väijy aina nuo tiellä, on monen hauta meri viimeinen. Iltatähden kimmelryksen myötä kotiin nyt laitan terveisen. Kerron kuinka kouristaapi syöntää teitä kun mä täällä muistelen.
Paljon kiitoksia. Kiitos. Olavi Virta oli tangoistaan hyvin tuttu mies myöskin ja sellainen upea tango, minkä muistaakseni Ola on itse sanoittanut, kun ilta ehtii. Nythän on ilta. Mä sua muistan ja kaipuu luokses on pohjaton. On iltaehti, mä hiljaa toistan nuo sanat kauniin yön tuokioon. Ne suudelmat, hyväilykarmahat ja eron katkeran, ne könhoitaan. Kalleinta mulle on muistotarmaat ja kaipuu luokses on pohjaton. Ne suudelmat, hyväilykarmahat ja eron katkeran, ne könhoitaan. Kalleinta mulle on muistotarmaat ja kaipuu luokses on pohjaton. Paljon kiitoksia. Kiitos. Ja hommaa jatketaan sillä lailla, että seuraavaksi saa puheenvuoron taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja Kari Liukku. Ole hyvä. Kiitos ja tervetuloa. Teitä on täällä todella runsaslukuisesti. Olemme siitä otettuja järjestäjien kanssa. Ilkan kanssa tänään puhuttiin puhelimessa. Mä naureskelin, että tuleeko teitä 20 vai 200. Että teitä on nyt ainakin se 200 ja toivottavasti vähän enemmänkin. Se on hieno asia. Itse voisin sanoa, että Olavi Virrasta ei omia muistoja yllättävästi ole, koska on vasta syntynyt 10 vuotta Herran kuoleman jälkeen, mutta musiikkiperheessä kasvaneena ja musiikkia muutenkin kuunnelleena niin on huomannut sen, että tällä herralla on hyvinkin suuri vaikutus suomalaiseen musiikkiin ja sen historiaan. Otetaan ihan tilastofaktoja, niin herrahan levytti vuosina 38-66 yli 600 laulua, joista 136 tangoa. Se on mun mielestä aika semmoinen niin kuin hatunnoston arvoinen juttu ja aplodienkin vielä. Ja ennen kaikkea näistä lauluista voitaisiin todeta se, että otetaan sieltä alkupäästäkin niitä 50-luvun kuuluisia tangoja, mitä nyt tähän kirjoitin muun muassa Täysikuu, Mustasukkaisuutta, Sinun silmiesi tähden ja Poika varjoiselta kujalta. Näitä soitetaan edelleen, kuten kuultiin esimerkiksi viime viikon tangomarkkinoilla, kun tangomarkkinat myös kunnioitti tätä tangon suurta kuningasta, niin kuin he siellä tituleerasivat. Sen verran haluan vielä mainostaa, että jos liikutte siellä suunnalla, niin Seinäjoellahan on suuri näyttely Olavi Virtaan liittyen, että kannattaa siellä nurkilla käydä tutustumassa tähän näyttelyyn, muistaakseni jonnekin syyskuun alkuun saakka auki, että käykää siellä.
Muuten puolestani toivotan oikein hyvää iltaa ja tuolta jo vinkattiin, että saa tanssia. Nyt tämä on tanssimusiikkia, että rohkeasti vaan. Hyvää iltaa. Ja sitten ilta jatkuu. Saan pyytää tähän lavalle, joka on kunnianosoitus mestarille. Hän on levyttänyt tämän 2 viikkoa sitten tämän Delfinin pojan ja haluaa esittää sen teille tänään. Aito ja alkuperäinen Olavi Virtamaisin ääni, Dimitri Isberg! Kiitoksia oikein paljon. Mukava nähdä, että teitä on näin paljon tullut tänne paikalle. Lyhyesti haluaisin sanoa, että olen todella otettu, että saa laulaa mestarin kappaleen. 2 viikkoa sitten levytin tämän kyseisen kappaleen. Taru vanha näin Kreikasta kertoo, aarre on kultainen, jossain kätköissä mainittien, missä simpukat peittävät sen. Poika jota delfiini kantaa, aarre on kultainen. Kenet alkaa löytää sen antaa, todeksaa unen onnellisen. On kauan tuhosta laivan, mi alkoihin veistoksen vei. Ja sieltä syvältä aivan, mut aarretta löytäneet ei. Meri mulle jo saartensa näyttää, odan tuon kultaisen. Se mun toiveeni suurimman täyttää, silloin saan sulta rakkauden. Laivan, me alkoihin veistoksen vei. Ja sieltä syvältä aivan, mut aarretta löytäneet ei. Meri mulle jo saartensa näyttää, odat tuon kultaisen. Se mun toiveeni suurimman täyttää, silloin saan sulta rakkauden. Kiitoksia oikein paljon, kiitoksia. Seuraava mestarin kappale kertoo punatukkaisesta tytöstä. Auringon kulta on, ehkä toisin kauniita on. Mua viihdyttää, mieltä lämmittää, eräs hertainen kihana pää. Minun kutrisi tultakin sydämesikin, matukkainen tyttöni mun. Niitä kutteja hellien niistä hetkistä vain oleksun. Pyysit kanssani silloin se onnen jakamaan, matukkainen tyttöni mun. Kun ne niin tehty armas, nyt katua mä saan.
luonasi sun. Ken putrejasi nyt silittää, ken onnen saami kuului mulle. Voi jospa parempi oisi hän, kuin oisin ollut minä sulle. Laulun siivillä silti nyt sydämeni käy, mulla tuttaisin tyttöni luo. Vaikka ei sua luonani tuo eikä näy aatoksin luokses tulla mun suo. Sydämeni käy, mä puttaisin tyttöni luo. Vaikka ei sua luonani, tuo eikä näy aatoksin luokses olla mun suo. Kiitoksia oikein paljon, kiitos. Minulla on suuri ilo ja kunnia esiintyä tässä pyhässä. Kiitoksia. Ja sitten jatketaan. Seuraavaksi annetaan puheenvuoro Pispalan Moreenin puheenjohtajalle Jari Niemelälle. Morjeksia kaikille, tervetuloa arvoisa juhlakansa. Oskari Olavi ilmeen menehtyi, voisin kuvitella varsin vivahteikkaan ja monessa mielessä runsaan elämäntaipaleen päättyessä päivälle tasan 43 vuotta sitten. Olavi Virta asui viimeiset vuotensa tässä Iso-Simolan talossa. Vietämme nyt Olavi Virran 100-vuotisjuhlavuotta, jota on vietetty jo vähän siellä sun täällä, niin kuin olemme kuulleet muun muassa Seinäjoen tangomarkkinoilla ja monissa yhteyksissä. Tämä teema on ollut tänä vuonna julkisuudessa. Me ruuvaamme hetken kuluttua laulajalle muistolaatan tämän talon seinään tuohon kadun puolelle. Siinä muuten näyttää olevan tuommoinen valo ulkopuolella ja sen alle se kohtapuoliin laitetaan, jotta ohikulkijat ja kaikki huomaavat tämän jatkossakin tämän kunnianosoituksen. Uskon, että tämä laatan paljastus ja ruuvaaminen seinään hetken kuluttua on varmasti kaikkien pispalalaisten, entisten ja nykyisten ja kaikkien täällä läsnäolijoiden yhteinen muisto ja kunnianosoitus Virran elämäntyölle. Olavi Virran levytysura alkoi ennen talvisotaa ja jatkui pitkälle 60-luvulle. Terveyden heikentyessään mestari sitten hiljalleen vetäytyi julkisuudessa, kävi joillakin keikoilla. Joskus 70, eräiden tietojen mukaan 71 tai jopa 72 hän olisi viimeisen keikkansa laulanut. Tästä on hieman epäselvyyttä. Elämänsä aikana hän lauloi, niin kuin tässä aiemmin lausuttiin, reilut 600, joidenkin lähteiden mukaan lähemmäs 700 kappaletta, hieman laskutavasta riippuen, mutta on siinäkin yhden ihmisen elämälle ja uralle mittaa. Tarkat tiedot ja detaljit voitte lukea erilaisista elämäkerroista, joita on ilmestynyt erittäin paljon vuosikymmenten mittaan. Osa niistä on hyviä, osa suorastaan sanottuna huonoja. Niitä täydentää erinomaisesti kirjoitettu ja ihailtavan täsmällistä paneutumista Olavi Virran uraan osoittava tietokirjailija Hannu Nybergin tänä vuonna julkaistu teos Olavi Virta Hurmiosta turmioon. Tämä teos kannattaa sikälikin lukea, että se kertoo paljon suomalaisesta populaarikulttuurin maastosta
suunnilleen talvisodasta näihin päiviin itse asiassa. Eli paljon muustakin kuin mestarista itsestään. Virta eli todellakin hurmion ja turmion. Nousu kansakunnan kaapin päälle syntyi kovalla työllä, oppimisella ja puurtamisella, mutta myös näin uskoisin luonnon lahjana saadulla äänellä, jonka hän tosin jalosti huippuunsa 50-luvun alkupuoliskolla Kipparikvartetissa laulaessaan täyteen huippuunsa. Tuolloin syntyi vahva ja voimakas ääninen Olavi Virta, jonka voittanutta ei ilmeisesti ole vielä esiintynyt tai näinä päivinä nähty, ellei sitten, siellä on käsi pystyssä jollakin, selvä juttu, saas nähdä. Näin ainakin kerrotaan ja sanotaan, mutta sitten kun se päivä koittaa, niin hyvä niin. Voisi sanoa, että pääasiassa 50-luvun alkupuoliskon ja 40-luvun tuotanto on Olavi Virralla, tai oli äänenkäytöltään ja dynamiikaltaan pikkusen hentoisan puoleista tai ohuen puoleista, vaikka kappaleet olivat kyllä hyviä, ei siinä mitään. Vasta kun sitten Kipparikvartetin mukana Ola, niin kuin on kerrottu jossakin kirjoissa, oppi laulamaan kovaa sen takia, että olisi saanut äänensä 3 muun kovan laulajan remmissä kuuluviin, niin tästä hän osasi sitten kehittää sen tekniikan, joka kuului ja kuuluu edelleenkin levyiltä hänen kulta-ajan tuotannossaan 50-luvulla 60-luvun puolelle. Hyvät ihmiset, hurmio päättyi turmioon, mutta osasyynä oli myös ilman muuta haukkamainen media, joka osin väärin tiedoin ryhtyi lyttäämään Olavi Virtaa 60-luvulla. Toinen osasyy saattoi olla se, että kuningas alkoholi maistui Olalle aika paljon. Siitä ei ole epäselvyyttä ja sen varmasti kaikki tunnustavat. Mestari Virta ei olisi tietenkään ollut niin suuri ilman huomattavia ja nerokkaita säveltäjiä, toisaalta sanoittajia, joista nyt voisi mainita vaikkapa Toivo Kärjen tai sitten Reino Helismaan, sekä koko suomalaisen sodan jälkeisen musiikkiteollisuuden puurtajat, sieltä löytyy sovittajia, sieltä löytyy tuottajia ja niin edelleen. No tietysti koneisto jauhoi rahaa, joskus floppasi, kuten asiaan kuuluu, se on viihdebisneksen sellainen ikuinen lanka tai ikuinen laki, että toisinaan menee hyvin, toisinaan huonosti. Virta nousi tässä koneistossa merkittäväksi tekijäksi, mutta Ola puki todeksi monen ihmisen unelman olla kuuluisa, saada rahaa ja mainetta. Eivät sitä kaikki halua, mutta jotkut sitä ilmeisesti haluavat. Mutta ylpeys käy aina lankeemuksen edellä. En väitä, kun en Virtaa tuntenut, että hän olisi ollut ylpeä ihminen tai ylpistynyt jotenkin omasta urastaan. Mutta jonkinlainen lankeemus hänelle kuitenkin kävi. Silti Olavi Virta lauloi sydämensä suomalaisen populaarikulttuurin ytimeen, sinne, jossa asioita ei voi käsitellä matemaattisesti tai rahalla mitata millään tavalla. Se on nimittäin tunteen maailma. Ja mestari lauloi tällä tapaa itsensä suomalaisen sieluun ja suomalaiseen sielun maisemaan, ja siellä pysyy. Arvoisa juhlakansa, olemme nyt paljastamassa hetken kuluttua Virralle tällä tietoa todennäköisesti viimeistä muistolaattaa. Patsaita ja muitakin muistolaattoja on ehditty paljastaa tänäkin vuonna. Tai mistä sen tietää, jos joku jossakin keksii muutaman vuoden päästä, että jostakin syystä voisi muistolaatan paljastaa, siitä vaan. Tämä muistolaatta on Pispalan Moreni ry:n ja asunto-osakeyhtiö Tampereen Mäkikatu 75 kustantama. Laatan on suunnitellut, valmistanut Raimo Rajala. Tässä kävi sillä tapaa, että Morenin piirissä virisi jo muutama vuosi sitten ajatus tästä Virran muistolaatasta. Ja kuinka ollakaan, Pispalan sälli Ilkka Kuusniemi oli samaa asiaa jo hautunut 20 vuotta. Me saimme yhytettyä toisemme tuossa vuodenvaihteessa, kun kahdella taholla oli yhtäläinen ajatus ja idea, niin löimme sitten hynttyyt yhteen ja nyt olemme tässä. Pispalan Moreni katsoo asiakseen ja kunnia sellaisekseen pitää yllä paikallista pispalalaista perinnetietoutta, ja siihen tämä laatan paljastus seinään osuu erittäin hyvin tähän pirtaan. Moreni on harrastanut muunkinlaista, muun muassa muistolaattoja Pispalaan, ja sitten myöskin tuo Rajaportin vanha aitakivi, eli kilometripylväs, joka on siinä Pirkankadun kautta
Pispalan valtatien yhtymäkohdassa tai siitä, mistä kadut, voiko nyt sanoa, alkavat tai päättyvät siihen. Kuitenkin. Näin ja hyvin omasta puolestani minäkin toivotan teidät tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, ja musiikkia todellakin meille esittävät Pispalan Sälli, Dimitri Isberg ja Sinitaivas Orkesteri. Alussa viittasin siihen, että tämä päivä 14. heinäkuuta on Olavi Virran kuolinpäivä. Muistolotan paljastus ajoitettiin juuri tietoisesti tähän päivään. Siis, mikä parempi onkaan todeta lopuksi, Olavi Virta elää! Ja sitten otetaan vielä tähän toinen mestari, tamperelainen mestari, joka on tuntenut henkilökohtaisesti Olavi Virran, ja Jari haastattelee häntä. Matti Heinivaho. Kiitos. Minä tutustuin Olavi Virtaan vuonna 1956. Meillä oli yhteinen keikka tuolla VPK:lla ja hän oli juuri ostanut tuliterän Fairlane, Custom Fairlanein tuolta Amerikasta ja oli ollut siellä kiertueella. Ja näitä hän muisteli ja näytteli meille kaksoiskaasuttajaa ja kaikkea tämmöisiä asioita. Sitten tein hänestä ohjelman tässä talossa. Ja vuonna 1965 niin silloin tämä Pale Saarinen kertoi mulle, kun olimme yhdessä tekemässä Tapsan tahteja Nokialla, niin hän kertoi, että sulla on kuulemma tämmöinen materiaali. Mä sanoin, juu on, mutta sitä ei näytetä koskaan. Koska minä itse laulajana en voinut näyttää arvostamastani mestarista sellaista kuvaa, missä hän tutisee ja on huonossa kunnossa. Mutta sitten kuitenkin tehtiin tämä asia sillä tavalla, että Pale Saarinen yllytti minut tähän ohjelman tekemiseen. Ja hän sai puuttua mut ympäri ja sitten me rupesimme työstämään sitä. Ja mikä mainiointa tässä asiassa oli se, että kun tein tämän ohjelman ja katsoin sitä lävitse, se oli 50 minuuttia, tuli siihen tulokseen, että tätä ei katso susikaan. Jolloin pätkäsin siitä pois 20 minuuttia, siitä tuli puolen tunnin ohjelma, eikä mitään oleellista jäänyt pois. Siis, mitä tästä opimme? Televisio-ohjelmia tehdään helposti liian pitkiksi. Ja tämä sitten tuli ulos vuonna 1996 ja tämä ohjelma on kuulemma tullut uusintana tänä vuonna, en tiedä, koska en ole sitä itse nähnyt, että en ole siitä ollenkaan varma, että onko tämä tullut tai ei. Onko tullut? No selvä peli. Sitten ei mitään hätää. Kaikki hyvin. Se, että Olavi Virta oli muun muassa hyvin monta kertaa tuuresin häntä esimerkiksi silloin, kun hän oli tuotannossa. Olavi Virran orkesteri oli esiintymässä siellä ja hän sai sairauskohtauksen, mistä lääkärit sanoivat, että ei enää ikinä tule sairaalasta takaisin. Mutta hän tuli kuitenkin ja oli orkesterini kanssa olin tuolla Kyröskosken suurlavalla, kun hän siellä esiintyi ja lauloi Kuolleet lehdet. Ja multa meinasi tulla kyynel silmään. Se oli niin vaikuttava esitys, että ei ole tosikaan. Ja siitä hän sitten jatkoi eteenpäin. Kävi pitkin keikoilla eri puolilla Suomea ja sitten vuonna 1972 hän poistui näistä maisemista.
Hei, Matti Heinivaho, mikä on Olavi Virran kaikkein aikojen paras kappale, sinulle läheisin sellainen? Äkkiseltään kysyttynä, onko sellaista? Kaikki kappaleet, mitä Virta lauloi, hän lauloi täydestä sydämestään ja lauloi erittäin hienosti ja hyvällä äänellä. En tiedä, en näin äkkiseltään pysty sanomaan, että mikä olisi se kaikkein paras häneltä, mutta en tiedä. Kaikki ovat hyviä, mitä hän teki ikinä. Minkälaisen perinnön Olavi Virta jätti suomalaiseen viihdemaailmaan, suomalaiseen musiikkiin, tanssikulttuuriin? Minkälaisen muiston ja minkälaisen panoksen hän siihen antoi? Loistavan. En mä voi mitenkään muuten sitä sanoa muuta kuin, että hän todellakin antoi hyvän panoksen kaikkeen siihen, mitä hän teki. Ja oli erittäin mukava ja viihtyisä ihminen. Siis kaikilla tavoilla miellyttävä. Silloinkin, kun olin tässä talossa tekemässä tuolla, missä on tuo tähti ikkunassa, missä hän asui, niin sielläkin, kun olin hänen luonaan, niin se välitys, mikä hänestä välittyi, oli fantastinen. Ei voi muuta sanoa kuin todeta, että hyvä, että olemme täällä sankoin joukoin kunnioittamassa Olavi Virtaa. Ja sitten jatketaan vielä musiikin kanssa ja Pispalan sälli. Poika Varjoiselta Kujalta ja Vihreät niityt. Ole hyvä. Kiitos. Viheltää kuin kautta kujain sokkeloisten, tien puristin ja neidonkin ja virtaisin. Hän ei ole vuosiltaan vielä 11kaan, pieni kiharainen pää, kujan nimentoin jää. Hän siellä viheltäin ja laulain tarinansa sulle kertoo, ja kujan kulmat varjoineen. Hän kyllä tuntee tarkalleen, ei koskaan äiti häntä kiellä, vaikka vaaramaani siellä. Ei pojalle sanelmojaa, ai saana kolmasanaa, hän ei ole vuosiltaan vielä 11kaan. Mutta laulun hilpeän oppi kujallansa hän. Hän ei ole vuosiltaan vielä 11kaan, pieni kiharainen pää, kujan pimentoihin jää. Hän siellä viheltäin ja laulain tarinansa sulle kertoo, ja kujan kulmat varjoineen, hän kyllä tuntee tarkalleen. Ei koskaan äiti häntä kiellä, vaikka vaaramaani siellä. Ei pojalle sanelmojaa, Aisana konsanaa, hän ei ole vuosiltaan vielä 11kaan, mutta laulun hilpeän oppi kujallansa hän. Vaikei yhtä toistakaan. Kiitoksia paljon. Kiitos. Ennen kuin unohdan tämän tiedoitteen, niin haluan tiedottaa, että Rajaportin sauna lämpiää tämän tilaisuuden jälkeen ja sinne on Rajaportin sauna tarjoaa tämän, sinne on vapaa pääsy.
Olkaa hyvä. No niin, ja mennään sitten vähän vihreille niityille. Sävel muiston niittyjen luo. Taas palaa mieleen onnen aika tuo. Taas puron muistan ja loisteen aurinko. Taas niitty vihrein mun mielessäni on. Vein sinun luokses pieni huoleton. Pois on jo niityn vihreyshän. Ei puro virtaa pois päivän valosain. En enää koskaan kai löytää häntä voi. Ken mulle kerran niin suuren ilon voi. Niityt vihreimmät mustiksi loi. On sadepilvet yllä niittyjen. Ystäväni mistään kai löydän minä en. Yön usvan pois ja kaikki häviää. Sydämesi lämpön talvi hyydyttää. Jos on sydän lämmin rinnassa sun, niin ehkä kertoo se toiveistani mun. Jos vielä muistaa voit niityn entisen, niin savu jälleen kuin uni suloinen. Taas kanssa salkaa saa rakkauden. On sadepilvet yllä niittyjen. Ystäväni mistään kai löydän minä en. Yön usvan pois ja kaikki häviää. Sydämesi lämpön talvi hyydyttää. Jos on sydän lämmin rinnassa sun, niin ehkä kertoo se toiveistani mun. Jos vielä muistaa voit niityn entisen, niin savu jälleen kuin uni suloinen. Taas kanssa salkaa saa rakkauden. Kiitoksia. Upeita nähdä teitä täällä ihmiset. Kiitoksia ja
koulukavereita, hyviä ystäviä. Kiitos. Ja seuraavaksi otamme tänne yhden suuren mestarin, joka kaikki tuntee ja rakastaa, upea laulaja. Ja hän kuului 66 vuonna Olavin bändiin. Pasi Kaunisto. Oikein mukavaa olla täällä kotiseudulla. 66 Olavi Virran kanssa Lasse Laineen orkesteri. Ja kierrettiin tosiaan siinä vähän toista vuotta. Ja kyllä mä täältäkin sitä Olaa olin hakemassa. Ja suuremmoinen kunnia näin jälkikäteenkin. Tämä seuraava laulu oli semmoinen, mitä Ola laulo idiootti varmasti joka kemuissa, missä oltiin. Ja kultainen nuoruus. Lapsena tuntenut murheita en, ja vain rakas sain. Siksi kai aika tuo onnellinen muistelmissa. Ei kultainen nuoruus jää unholaan, vaan muistoissain jälleen sen luoksensa. Nuoruuden onnellisen sain vain teä tuotava unholtaen säilymisen. Ei kultainen nuoruus jää unholaan, vaan muistoissa jälleen kaikki mukaan. Ei kultainen nuoruus jää unholaan, vaan muistoissa jälleen se luoksensa. Kyllä lauloitte hienosti. Kuinkas mä vedän? Kiitos. Ja seuraavaksi siirrymme tuonne seinälle ja laitamme laaton seinään ja saamme pyytää Pasi, Timi ja Pispan sällit mukaan. Ja sitten jatketaan vielä musiikilla tästä. Kiitoksia. Annetaan meille huippusäästeille myös aplodit.
uskoi silloin onneen varmaan. Uskoin unelmiin ja haaveiluun. Ja siellä on komea laatta seinässä. Annetaan sille vielä aplodit. Hieno homma ja todella hienoa, että näin paljon porukkaa on lähtenyt ja kunnioittanut mestaria. Sitten me jatketaan. Mies, joka syvältä koskettaa jokaista, kun hän esiintyy. Kuolleet lehdet ja Hopenin kuu. Timi Tiisberg. Kiitoksia oikein paljon. Lähdetään pikemmittä sanasta liikkeelle, tässä ei jäädä poliisimaan turhia. Eiks vaan? Toivoisin sinunkin muistelevan päiviä kesämme kauneimman. Aurinko hymyistuloisin, rinnallas harvain punasten. Kauan tuo kesämme kestänyt ei, pois Hallasen kukkaset vei. Kesästä jäljelle jäi muisto vain, polttava kaipuu nyt on rinnassain. Muistoja mielessään kantaa, paljon hän voi omistaa. Ei niitä voi toisille antaa, ne syö kätkeä saa. Kun saapuu syys, niin lehdet muistan, se omaa sanoistoa. Kuin ikävyys, kauniin muiston, muistin, että vain suru jää. Hetkelle tuo, vielä tuo, kolloisto tuo, jo viimeinen. Ovat muistojen menneet kuolleet, ne mennessään vei turvalleen. Jo viimeinen ovat muistojemme menneet.
kuolleet, ne mennessään ei ovat muistoimme et kuolleet, ne mennessään ei Kiitoksia oikein paljon, kiitos. Minulla on suuri kunnia laulaa tämä viimeinen kappale tässä näin, tämmöinen legendaarinen Hopeinen kuu. Se oli mestarin yksi suurimmista kappaleista. Viiden kuuluu siltaa, kuka koskaan voisi kai tällaista iltaa. Odotan turhaan sinua armain, kun kulkee pilven taakse taas on meri harmain. Taivaus vastaa sydämen ääneen. Meni tiedän, nyt me taas niin yksin jääneen. Toinen nyt kuuta kansas katsoo, toinen vienyt sinut vienyt. Hopeinen kuuluu yhdelle siltaa. Hopeinen kuoluu yhdelle siltaa. Ei kuka koskaan voisi kai tällaista iltaa. Odotan turhaan sinua armain. Kuu kulkee pilven taakse taas on meri harmain. Taivaus vastaa sydämen ääneen. Meni tiedän, nyt mä taas niin yksin jääneen. Toinen nyt kuuta kansas katsoo, toinen vienyt sinut vienyt. Saavui koskaan tällaista iltaa, ei koskaan. Kiitoksia oikein paljon. Olette ollut oikeasti todella hyvä yleisö. Kiitos siitä. Kiitos teille paljon. Kiitos Timo. Ja sitten otetaan Pispalan sällit lavalle. Okei, joo. No sitten me otetaan pieni, meillä on yllätysvieras täällä yleisössä, nähtiin semmonen tumma komea poika. Jari Grek, saanko pyytää lavalle? He laulavat yhdessä, samoin kuin meillä konserteissa on ollut esiintymässä, niin laulavat Leirinuotiolla. Elikkä yhteisesitys. Dimmi Tiisberg, Jari Grek, Leirinuotiolla. No tämä oli yllätys.
Tämä on ihan kiva yllätys. Täältä on hyvä katsoa, näkee koko porukan, mutta teitä on näin paljon vielä. Timi, sä aloitat. Aina mä joudun aloittaa. Aina joka kerta, kun ollaan yhdessä. Mustalaisen viulu yössä soi, nuotiolla toiset karkeoi. Nyt yksin on ja nuotion varjoihin jää. Viulun voi hän kuulla kertovan, kaipausta nuoren soittavan. Ikonen aavistakaa nyt sitä sen. Äänille loistaville muistaen. Syy, jonka vuosi nyt tuntiassa käy. Mies on mukainen, tuo hän myös rakastaa, mutta häntä ei saa omistaa. Hiipunut on hiillosnuotion, viulu kaipausta täynnä on. Tyttö meloi ja nuotion varjoihin jää. Ymmärtääkö tyttö milloinkaan, kelle poika soittaa viuluaan? Niin kuin hyväillen täyttänyt yön on sävelsen. Äänille loistaville kumpiin. Muista nyt toivomusten suihkepesäkin. On aivan hiljaa ja leili uinahtaa, kuka ties se onnenähdä saa. Äänille loistaville muistaen. Syy, jonka vuosi nyt tuntiassa käy. On aivan hiljaa ja leili uinahtaa, kuka ties se onnen nähdä saa. Kiitoksia oikein paljon, kiitoksia. Me kiitämme teitä. Olette olleet todella hieno mies. Kiitos siitä paljon. Mahtava pari, mahtava, hienoa. Sitten otetaan vielä Pispalan Sälli. Ja otetaan Marut Sella ja Yö kerran unhoa annoit. Päällikö tuodaan hissillä ylös, kun kestää. Ja se on hienoa, että näin paljon porukkaa. Sitä annetaan pienet aplodit. Me ollaan saatu jopa Loviisasta asti tänne ihailijoita. Hienoa. Taistoperheinen täällä. No niin. Joo, kyllä täällä on niin mahtava tunnelma ollut. Mullakin on koulukavereita Lahdesta, hyvä Pertti, kun tulit ja paljon muita. Hemppa oli tossa ja mä meinaan muistaa kaikkia koulukaverieni nimiä enää. Mutta kyllä kaikille halaukset ja naisille pieni suudelma.
Niin, pieni semmoinen tiedotusluontoinen asia, että ensi torstaina Viikinsaaren päivätansseissa olemme tällä porukalla ja Olavi Virta teema on siellä. Tervetuloa laivalipuhinnalla. Ja sitten 1.8. on meille pispalalaisille sekä myös kaikille muille hyvin tärkeä tapahtuma Viikinsaaressa. Muistojeni Pispala. 1.8. Tervetuloa. Sitten mennään käännöskappale. Niitähän tuli silloin 50-luvulla, 50-luvun puolenvälin paikkeilla hyvin paljon ja Olavi Virta niitä levytti. Ja tämä on yksi niistä vuodelta 1957. Marutsella. Näinkin laulaa, aurinko länteen laskeutuu, ei yhä laulaa. Aalloista nousee kirkas kuu, rannassa purjeet nukkuu, purjeet jo varjoon hukkuu. Laulua lahden laineiden ne käy kuuntelemaan. Marutsella Marutsee on Tyttömeren rannan kuuman, kalastajat Napoli vain häntä palvoo. Siksi on lainen rauhaton, puuaten myöskin öinen tuuli valvoo. Laisteessa Kuutamon silmä sinä ne kerran on, Marutsella Marutsee. Näinkin huokaa, ikkunaluukut sulkeutuu, en yhä huokaa. Kaupungin melskä vaimentuu, pellossa hunnus siirtyy, varjoina astot piirtyy, huokaus kuulen hiljaisen ne saa kuuntelemaan. Marutsella Marutsee on Tyttömeren rannan kuuman, kalastajat Napoli vain häntä palvoo. Siksi on lainen rauhaton, puhuaten myöskin öinen tuuli valvoo. Laisteessa Kuutamon silmä sinä nyt ne kerran on, Marutsella Marutsee. Marutsella Marutsee on Tyttömeren rannan kuuman, kalastajat Napoli vain häntä palvoo. Siksi on lainen rauhaton, puuaten myöskin öinen tuuli valvoo. Laisteessa Kuutamon silmä sinä nyt ne kerran on, Marutsella Marutsee. Paljon kiitoksia. Oikein ikävä tulee teitä, kun tämä loppuu nyt tämä meidän pienimuotoinen juttumme, mutta yksi kappale on vielä. Se on Olavi Virran aivan itse tekemä. Se on syntynyt joskus hotellikämpissä. Ja se on
kappale nimeltään Yö kerran unhoa annoit. Jos joku haluaa ostaa levyjä, siellä on mulla muutamia levyjä ja Pispalan sällin tarina nimistä kirjaa, jos jollain sitä vielä ei ole. Tämän tilaisuuden jälkeen. Mutta Yö kerran unhoa annoit. Yö kerran unhoa annoit, väsyneenä kun helmasi jäi. Minun tunten mairessa kannoin, sadun kauneudessa näin. Minä näin jälleen katseesi tuon armahan, hymyn suloisen kirsikkasuun. Uskoi silloin onneen varmaan, uskoi unelmiin ja haaveiluun. Yö kallis sinua kaipaa, maatos niitä onneni aikaan, muistot sinne sen kuljettaa. Minä näin jälleen katseesi tuon armaan, jälleen hymyilee kirsikkasuun. Valo täyttää iltani harmaan, surut murheet jo pois hoituu. Yö kallis sinua kaipaa, mutta kaunista saunemaa. Aatos riittää onneni aikaan, muistan sinne sen kuljettaa. Minä näin jälleen katseesi tuon armahan, jälleen hymyilee kirsikkasuun. Valo täyttää iltani harmaan, surut murheet jo pois hoituu. Valo täyttää iltani harmaan, surut murheet jo pois hoituu. Kiitos rakkaat ystävät ja vieläkin on yhdet halaukset teille. Kiitoksia. Saanko pyytää vielä yhdet taputukset mestarille itselleen? Kiitoksia. No joo, tämä oli sitten tässä.